väki ja tervetuloa Studio Kulmapöydän suoraan lähetykseen. Studiossa olen minä, Marko Junkkari Hesarista ja Hesarin Pia Elonen. Ja vieraana on perussuomalaisten europarlamentaarikko Jussi Halla-aho. Tervetuloa. Kiitoksia. Olet nyt ollut pari kuukautta europarlamentaarikkona. Mitenkäs olet kotoutunut Brysseliin? No, tavoitteena ei ole erityisemmin kotoutua sinne. Vietän siellä 4-4,5 päivään viikossa. En ole missään varsinaisessa suhteessa Belgian valtioon enkä Brysselin kaupunkiin. Olen kirjoilla edelleen Helsingissä. Tässä on tullut ajatelleeksi sitä, että europarlamentaarikon elämä ei kovin paljon eroa jostain Lapin perukoilta tulevan kansanedustajan elämästä, joka myös viettää 4-5 päivää viikossa Helsingissä kaukana kotoaan, ja matka-ajatkin ovat aika lailla verrannollisia. Tiettävästi Lapin kansanedustajat ehtivät kyllä Helsingin yöhön. Ainakin välillä. Työtahti on erilainen ihan kulttuurieroista johtuen. Suomessa työpäivät ovat kohtuullisen lyhyitä, jos kellonaikoja tarkkaillaan, mutta intensiivisiä. Tuolla ainakin oman kokemukseni mukaan, tähänastisen kokemukseni mukaan päivät ovat tavattoman pitkiä, mutta niissä on sitten aika paljon tällaista siestaa siellä välissä ja odottelemista ja ihmettelemistä. No, onko sitten alkanut jo kiinnostaa paluu eduskuntaa ja asettuminen eduskuntavaaleissa ehdolle? No, tätä kysellään paljon, mahdollista ehdokkuutta eduskuntavaaleissa. Siihen vaadittaisiin aika järeät perustelut. Ihan puhtaasti inhimilliseltä kannalta ja myös työn kannalta ei välttämättä ole kovin hyvä ja toimiva ratkaisu poukkoilla edestakaisin näin lyhyin intervallein, koska asettuminen tähän nykyiseen työhön, asettuminen nykyiseen asuinpaikkaan vie kuitenkin aika paljon energiaa ja aikaa. Ja tietenkin omalta osaltani pyrin edistämään sitä, että perussuomalaiset mahdollisimman hyvin pärjäisivät ensi kevään eduskuntavaaleissa, ja aion kyllä sekä puolueen että joidenkin ehdokkaiden kampanjaan osallistua aktiivisesti, mutta oman ehdokkuuteni suhteen minun ei onneksi tarvitse vielä lyödä kantaani lukkoon. Mutta se on siis mahdollista. En sulje sitä pois. Perussuomalaiset tuossa heti eurovaalien jälkeen ilmoittivat siirtyvänsä tähän ECR-ryhmään, jota johtavat siis brittikonservatiivit. Ja aikaisemmin perussuomalaiset olivat miksi se nyt EFD, jota veti tämä UKIP, Nigel Farage, joka on tämmöinen brittikonservatiivien ykkösinhokki varmaankin poliittisista syistä. Jokos Farage on leppynyt teille? En usko, että Farage mitenkään piti perussuomalaisten ryhmävaihdoksesta. Se on täysin ymmärrettävä, olisi hyvin outoa, jos hän ei siitä olisi hernettä enäänsä vetänyt. Itse olen kyllä hänen kanssaan ihan hyvissä tervehtimisväleissä ja pyrin olemaan kaikkien kanssa hyvissä tervehtimisväleissä. Olen kuullut, että Euroopan unionissa syynätään hyvin tarkkaan sitä, kuka istuu kahvilla kenenkin kanssa, mutta itse olen päättänyt olla tällaisesta piittaamatta. Istut aina kahvilla Sampo Terhon kanssa. No, en ole tainnut Sampo Terhon kanssa käydä yhtään kertaa kahvilla. Vaikka joku vasemmistoryhmän suomalainen virkailija oli sitä mieltä, että me liikumme aina yhdessä, niin meitä nauratti kovasti Sampon kanssa, koska olimme sillä kyseisellä viikolla nähneet toisiamme 15 minuutin ajan maanantai-aamuna, ja se oli siinä. Istut parlamentissa myös EU:n ja Venäjän tällaisessa parlamentaarisessa yhteistyövaliokunnassa, niin muutenkin tunnet hyvin Venäjän kieltä ja kulttuuria, niin millä mielellä seuraat tätä Ukrainan sotaa nyt? No, jälkiviisaus on tietenkin aina parasta viisautta, mutta asuessani Ukrainassa 90-luvulla ja käytyäni siellä vähän tähän samaan aihepiiriin, Venäjä-suhteisiin liittyviä keskusteluja tavallisten ihmisten kanssa, niin en minä kyllä tästä mitenkään yllättynyt ollut. Venäjällä on historiallisesti tietynlaiset suurvaltapoliittiset, imperialistiset toimintatavat, joita tämä nykyinenkin kriisi varsin hyvin heijastaa. Ukrainalaisilla taas on ollut aina hiukan naivisuhtautuminen Venäjään.
He ovat isänmaallisia ihmisiä, mutta he ovat toisaalta myös aika hyvin omaksuneet sen neuvostoaikana luodun myytin veljeskansoista ja niiden ikuisesta ystävyydestä. Ja heillä, he ovat halunneet uskoa hyvää pohjoisesta ja itäisestä naapuristaan. Ja tämä on ollut heille varmasti valtava niin kuin henkinen mullistus, se mitä on tapahtunut. Niin kuten sanoit, olet tosiaan asunut Kiovassa vuoden verran ilmeisesti. Olet lähetystössä käsittääkseni töissä. Joo, siellä. Sitä ennen opiskelin siellä. Joo, ja sitten oli Helsingin Sanomien kuukausiliitteessä, tämä on suora sitaatti sinulta. Minulla on hyvin emotionaalinen suhde Ukrainaan ja on sitä edelleenkin. Kiova on Tampereen ja Helsingin ohella ainoa paikka, jonka tunnen kotikaupungikseni. No, milloin sä olet viimeksi käynyt siellä? Se taisi olla vuonna 2005. Kävin vaimoni kanssa siellä Kiovassa ja myös Länsi-Ukrainassa. Vietimme siellä jonkun aikaa. Mutta minkälaista, niin kun, jos tosiaan nyt koet tätä asiaa aika lailla myös siitä Ukraina-vinkkelistä, niin miten ahdistava tämä tilanne nyt on sulla? No ei minulla ole tapana ahdistua tällaisista asioista. Tietenkin on tiettyjä oletuksia siitä, mihin suuntaan tilanne luultavasti kehittyy. Tiettyjä käsityksiä siitä, miten asiaan pitäisi suhtautua Länsi-Euroopan taholta ja tiettyjä toiveita siitä, miten haluaisi asioiden menevän, mutta elämme hyvin mielenkiintoisia aikoja. Tämä on Suomelle ollut tietysti erityisen vaikea kysymys, koska Suomessakin on hyvin naivi suhtautuminen Venäjään. Meillä uskotaan, että Suomi on rautainen Venäjä-osaaja ja että kun eletään niin kuin on aina eletty, niin tullaan hyvin toimeen. Eikä meitä uhkaa täällä mikään, mutta toisaalta aivan samoin ajateltiin Ukrainassa vielä vuosi sitten. Ei siellä kukaan osannut kuvitella sitä, mitä Venäjä tänä päivänä tekee. Onko Venäjä sitten Suomelle uhka? No Venäjällä taitaa olla Euroopassa 4 liittoutumatonta rajanaapuria, joista kahden kimppuun se on aseellisesti hyökännyt. Valko-Venäjä taas on omaksunut sitten oman linjansa ja tulee sillä linjalla hyvin toimeen naapurinsa kanssa. En minä sitä sano, että meitä mikään välitön sotilaallinen uhka tässä on vaanimassa, mutta ei toisaalta pidä kuvitella, että lepyttelevä linja tekisi minkäänlaista vaikutusta venäläisiin. Ei siellä arvosteta mielistelijöitä. Eli suomettuminen ei toimi? Se toimi siinä maailmantilanteessa, jossa Suomi ja Eurooppa elivät toisen maailmansodan ja 90-luvun alun välisen ajan. Se toimi myös Jeltsinin Venäjän aikana, koska Venäjä oli silloin ulkopoliittisesti hyvin passiivinen. Jotkut sanovat, että se oli hyvin heikko, mutta siellä oli ehkä jonkinlainen ikkuna silloin länsimaistumiselle, liberalisoitumiselle. Siellä pääsi nuoria taloudesta ymmärtäviä ihmisiä valtaan joksikin aikaa, mutta nyt siellä on selkeä pyrkimys kohti neuvostoaikojen menetettyä suuruutta. Mikä sinun tuossa viittasit äsken, että tavallaan tätä voi jollain tavalla ehkä pystyy myös ennakoimaan, mutta onhan tämän Ukrainan sodan ja tämän koko tämän kriisin ehkä kuvaava piirre on se, että tämä on niin koko ajan pahentunut. Tämä on niin kierre, joka vaan koko ajan syvenee, kun tuntuu, että ei mikään oikein pysty sitä pysäyttämään. Mikä nyt on sun skenaario? Mitä tässä tapahtuu? No, minä tiedän, että tämä on hiukan loppuun käytetty vertailukohta, mutta kannattaa katsoa sitä, mitä Keski-Euroopassa tapahtui 30-luvulla. Minkälaisiin tuloksiin päästiin sillä, että annettiin Hitlerin miehittää Reinin maa, protestoitiin, mutta ei tehty mitään. Annettiin sen liittää Itävalta, protestoitiin, mutta ei tehty mitään. Annettiin sen ottaa Tšekkoslovakia tai Böömiä määri, protestoitiin eikä tehty mitään. Venäjä kokeilee kepillä jäätä. Se katsoo, mitä kaikkea se voi tehdä. Venäjä on niin kuin eräs venäläinen ajattelija joskus 1800-luvulla jo sanoi, niin Venäjä on opportunistinen imperiumi. Se laajenee sinne, minne on kulloinkin helppoa laajentua, pohtimatta sen tarkemmin sitä, onko tästä strategisesti jotain hyötyä pitkällä tähtäyksellä Venäjällä. Onhan siinä kuitenkin EU asettanut näitä pakotteita. Auttavatko ne mitään? Ne varmasti auttavat jotain, ja vaikka ne eivät auttaisikaan, niin sitten kysymys herää, että mitä sitten pitäisi tehdä. Pitäisikö olla niin kuin mitään ei tapahtuisi? Tästä asiasta on käyty viime päivänä paljon keskustelua Euroopan parlamentissa ja siellä on äärivasemmalta ja äärioikealta hyvin voimakkaasti tuotu esille juuri tätä näkemystä, että pitää ymmärtää Venäjän legitiimejä intressejä ja pitää ajatella meidän omia välittömiä kaupallisia etujamme ja näin edelleen. Se on selvää, että pakotteet vahingoittavat Eurooppaa. Se on selvää, että ne vahingoittavat erityisesti Suomea.
mutta silloin juuri pitää kysyä se kysymys, että onko meillä vaihtoehtoa sille, että me reagoimme jollain tavalla Venäjän toimiin, ja minun mielestäni ei ole. Pitäisikö tehdä jotain vielä enemmän, jos tässä kerran on oltu naiveja? Kyllä, pitäisi ottaa käyttöön voimakkaampia pakotteita. Putin on aggressiivisella ulkopolitiikalla konsolidoimassa omaa valtaansa. Hän on tekemässä itsestään elinikäistä tsaaria Venäjälle. Hän tarvitsee siihen Venäjän maksukykyisen ja vaikutusvaltaisen keskiluokan tukea. Ja tämä keskiluokan elintaso on se, mihin pakotteilla pitäisi iskeä ja mihin ne kyllä iskevätkin jo tällä hetkellä. Kyllä minä uskon, että talouspakotteilla on vaikutusta. Ja lisäksi Euroopan pitäisi hyväksyä se, mitä siellä on tapahtumassa, eikä tavallaan yrittää jatkuvasti löytää perusteluja puuttumattomuudelle ja elätellä sellaista uskoa, että ehkäpä siellä Itä-Ukrainassa nyt ei olekaan oikeasti Venäjän joukkoja. Ei sitä ehkä voida todistaa täysin aukottomasti, kun kaikki tietävät, mikä siellä oikeasti on tilanne. Mutta tämä on Euroopan unionin heikkous. Jokainen jäsenmaa, tai ainakin suuri osa jäsenmaista, ajattelee hyvin lyhytnäköisesti omia välittömiä intressejä. Jätit maaliskuussa eduskunnassa, kun olit vielä kansanedustaja, kirjallisen kysymyksen liittyen Ukrainan tilanteeseen. Ja siinä perusteena oli se, että tähän Venäjän ulkopoliittiseen doktriiniin kuuluu se, että niin kuin Putin on ääneen sanonutkin, että venäläiset puolustavat myös venäläisiä omien rajojensa ulkopuolella ja venäjänkielisiä ihmisiä. Ja tämän pitkän johdannon jälkeen sinun kysymyksesi oli se, että pitäisikö venäläisten kiinteistöomistusta rajoittaa Suomessa. Pitäisikö se mielestäsi? Kyllä minun mielestäni pitäisi. Ei siksi, että venäläisiä tai Venäjää pitäisi rangaista jostakin, vaan siksi, että se luo potentiaalisen pitkän tähtäyksen, voisi sanoa vaaratekijän Suomeen. Se, että meillä on Venäjää kiinnostavia intressejä Suomessa, oli sitten kyse venäjänkielisestä vähemmistöstä, joka kasvaa kaiken aikaa, ja josta suuri osa on kaksoiskansalaisia, jolloin Venäjällä on tavallaan jopa jonkinlainen legitiimi intressi näihin ihmisiin, mikä on nähty tässä itse asiassa viime päivinä tai viime aikoina. Venäjähän, en niinkään ota tässä kantaa siihen, mitä esimerkiksi Suomessa asuvat venäläiset itse ajattelevat. En minä usko, että he haluavat Putinin suojelua, mutta Putin saattaa päättää, että he tarvitsevat sitä. Nimittäin venäjän kielisellä vähemmistöllä ei ole tosiasiassa minkäänlaista hätää sen enempää Baltian maissa kuin varsinkaan Ukrainassa, jossa Venäjä on kaiken aikaa ollut itäosissa dominoiva kieli. Ei venäläisiä siellä mikään uhkaa, eikä siellä suurin osa venäjänkielisistä millään tavalla tuekaan tätä kapinaliikettä, jota Venäjä siellä lietsoo. Mutta Venäjä saattaa hyvinkin käyttää näitä vähemmistöjä tahdottomana viidentenä kolonnana ja vipuvartena, kun halutaan, kun sisäpoliittinen tilanne edellyttää sitä, että on kehitettävä ulkopoliittisia kriisejä. Sanoit tuossa, että Suomessa on oltu naiveja ja mainitsit nimenomaan, että liittoutumattomiin maihin on hyökätty. Pitäisikö Suomen sitten liittyä NATOon? Minun henkilökohtainen mielipiteeni on ollut 90-luvun alusta lähtien se, että Suomen olisi järkevää liittyä NATOon. Ymmärrän, että tämä herättää suuria tunteita suomalaisissa puoleen ja toiseen. Ja ongelma ehkä onkin juuri siinä, että keskustelu kulkee linjalla jees NATO ja yäk NATO. Ei NATO ole sen enempää jees kuin yäksi. Siihen liittyy ongelmia, mutta mä näkisin NATOn keskeiseksi tehtäväksi sen, että se ennaltaehkäisee tietynlaisia kriisejä, koska se tekee niiden synnyttämisen mahdottomaksi. NATO ei halua sotaa Venäjän kanssa, mutta ei Venäjäkään halua aseellista konfliktia NATOn kanssa. Ja minä en usko, että se on puhdasta sattumaa, että vihreitä miehiä ei ole nähty Latviassa ja Virossa. Pidän hyvin todennäköisenä, että niitä oltaisiin nähty siellä, jos nämä maat eivät kuuluisi NATOon. Pystyisikö Suomi nyt liittymään NATOon tällä hetkellä? Se on hyvä kysymys. NATO ei laajene, jos sen kaikki jäsenmaat eivät kannata uuden jäsenen ottamista. Ja kyllä Euroopassa ja NATOssa varmasti on niin fiksuja ihmisiä päättämässä asioista, että he näkevät minkälainen potentiaalinen riskisijoitus Suomi olisi NATOlle. 1000 kilometriä rajaa erittäin arvaamattoman Venäjän kanssa samaan aikaan, kun
Naton rooliksi on selvästi taas kiteytymässä nimenomaan Euroopan puolustaminen Venäjän uhkaa vastaan. En usko, että se tällä hetkellä olisi erityisen realistinen vaihtoehto. Käännetään katse tuolta itänaapurista länteen. Ruotsissa oli vaalit viime viikonloppuna ja kirjoitit tässä Skripta-blogissasi nyt tiistaina, onnittelit ruotsidemokraatteja hyvästä vaalituloksesta. Ja jos nyt oikein olen seurannut, niin aika harva perussuomalainen on ruotsidemokraatteja onnitellut yhtään mistään. Mistä se johtuu, että perussuomalaisilla, pois lukien näköjään sinä, mutta on aika etäinen suhde ruotsidemokraatteihin? No, muutama perussuomalaisten kansanedustaja on kyllä kommentoinut omissa blogeissaan vaalitulosta. Luulisin, että suurin osa perussuomalaisista ei tunne erityisen tarkasti sitä, mitä Ruotsissa on tapahtumassa ja minkälainen puolue ruotsidemokraatit on. Se on äärimmäisen huonossa maineessa, mutta se johtuu pitkälti siitä, että epäonnekseen se puolue joutuu toimimaan Ruotsissa, jossa ilmapiiri on täysin hysteerinen. Nimenomaan ruotsidemokraattien ja maahanmuutosta käytävän keskustelun suhteen. Missään muualla ruotsidemokraattien kaltainen erittäin asiallinen ja fiksu puolue ei herättäisi minkäänlaista huomiota, tai ainakaan näin laajaa. Kysytään maahanmuutosta vielä sen verran, että siitä oli pienimuotoinen kohu, kun kokoomuksen kansanedustaja Pia Kauma sanoi, että sosiaalitoimesta maahanmuuttajat saavat uudet rahat uusiin lasten vaunuihin. Ja nyt on sitten eräässä blogissa ainakin esitetty näkemyksiä, että nämä Kauman kuulemat kansalaisten mielipiteet, että näin tehdään, niin olisivat lähtöisin sinun vanhasta kirjoituksestasi. Olet aikaisemmin kirjoittanut, että siis jo vuonna 2006, että somalit väittävät lapsen hengen jäävän asumaan vaunuihin ja siksi tarvitaan jokaiselle lapselle uudet vaunut ja tähän sosiaalitoimi antaisi rahaa. Niin mistä tämä 2006 kertomasi asia on peräisin? No en minä nyt pysty muistamaan, että mistä yhteydestä tuo on lainattu, mutta minun kirjoitukseni tyypillisesti niiden lähtökohtana on lehdissä julkaistut tiedot tai jotkut muut julkisesti saatavilla olevat tiedot. Tämä on ilmeisesti se urbaani legenda, joka on kiertänyt kyllä hyvin pitkään. Niin, no siis vastaavia asioita on kyllä uutisoitu ihan valtamediassakin, sitä, että maahanmuuttajaperhe on asunnon saatuaan heittänyt sieltä kalusteet mäkeen, koska ne eivät ole käytettyinä kelvanneet tai saaneet maksusitoumuksia merkkivaateliikkeisiin, koska heidän asemansa omassa yhteisössään edellyttää tietyn tasoista pukeutumista. Ja nämä ovat hiukan hankalia asioita. Minä, kuten varmasti monet muut kansanedustajat, saan paljon yhteydenottoja sosiaalitoimessa työskenteleviltä ihmisiltä, jotka ovat järkyttyneitä siitä, mitä he tekevät ja mitä he joutuvat siellä tekemään. Mutta nämä yhteydenotot päättyvät aina siihen, että et sitten julkaise tätä missään, etkä ainakaan kerro, keneltä sen kuulit. Mikä on tavallaan ymmärrettävää, koska harkinnanvaraiset sosiaalitukipäätökset ovat, toimeentulotukipäätökset ovat luottamuksellisia tietoja, niitä ei saa vuotaa ja tämä on osa ongelmaa. Et vaikka kyseessä olisi urbaanilegenda, niin paras tapa leikata siivet urbaanilegendoilta olisi kertoa ihmisille hyvin selkeästi ja yksiselitteisesti, että minkälaisiin asioihin rahaa annetaan ja mihin niitä ei anneta. On turha kuvitella, että ihmiset aina ajattelevat asiat parhain päin, jos tieto pimitetään heiltä. Kuten aina, tähän on hyvä lopettaa. Kuten aina tämä lähetys loppuu sitaattiin ja tänään, koska vieraana on Jussi Halla-aho, niin sitaatti on Jussi Halla-aholta. Tämä on Kuukausiliitteestä. Siellä oli sinun haastattelusi tuossa ennen eurovaaleja. Sitaatti menee näin. Kukaan ei äänestä minua sen takia, että minä olen kiva ja komea. Jussi Halla-aho. Kiitoksia ja mukavaa päivää.